Kosmetiikan formulointi alkaa aina suunnitelmasta. Ensin määritellään tavoite. Mitä tuote tekee, kenelle se on tarkoitettu ja miltä sen pitää tuntua esimerkiksi iholla. Kun runko on mietitty, siirrytään laboratorioon. Siellä teoria muuttuu käytännöksi. Raaka-aineet punnitaan tarkasti, usein hyvin pieninä määrinä. Testaamme eri pitoisuuksia ja yhdistelmiä. Joskus muutaman kymmenyksen muutos prosenteissa vaikuttaa jo selvästi lopputulokseen. Jokaisella ainesosalla on oma tehtävänsä. Yksi tuo kosteutta, toinen rakennetta, kolmas parantaa levittävyyttä. Yhdessä ne muodostavat toimivan kokonaisuuden. Kaikki versiot dokumentoidaan huolellisesti, sekä onnistuneet että epäonnistuneet. Myös huono yhdistelmä kertoo, mihin suuntaan ei kannata mennä. Kun oikea tasapaino löytyy, teoreettinen suunnitelma on nyt muuttunut valmiiksi formulaksi. Formulointi on tarkkaa työtä, mutta samalla luovaa. Uusia ideoita syntyy usein kesken tekemisen, kun huomaa tekstuurissa tai seoksessa jotain odottamatonta. Voi päätyä aivan uudenlaisen tuotteen pariin.